On niin, vihdoin päästään jatkaa tätäkin. Ei niin podcast-kuvaussessiota. Se meni parikymmentä minsaa, joten parikymmentä minsaa vähenee aikataulusta. Mä kyllä tuun takaisin, mutta pitää lähteä tossa 25 minuutin päästä syömään, niin aloitetaan nyt pikkuhiljaa ja saakin, kun täällä pilven on pitkä näkyy. Ei vittu tätä kysyyn, vaan puheen tätä kylmyyttä, mutta joo. Mihin me jäätiinkään? Tarvittiin jäädä siihen, että miksi ei niin podcast katoa, tai niinku, miksi mä en kuvannut sitä enää pitkää aikaa. No, mä kerron tähän ihan suoraan kunnon ja rehellisen syyn. Kun mä oon yksin yrittäjä, eli siis teen yksin kaikki nämä videot ja editoin ja näin poispäin, niin ei mulla ollut aikaa pyörittämässä tämmöistä podcast-juttua, niin kun koulu on myös etusijalla, niin sitten jos haluan viikonloppuna pitää vähän semmoista rentoa vapautta. Vaikka kyllä YouTube on niinku semmoista rentoa mulle, niin mä tykkään kyllä pitää niinku yhteistyöpyyntöjä. Esim. Vaikka toimistopojat. Niin, siitä mun 50, joo siis 50 000, joo, ei vaan. 50 tilan spesiaalijakso koskeva asia niille niin perhana, että voisitteko te vastata teidän viestiin. Mä voin nyt tässä myös suoraan selventää sen, että mun ajatus 50 tilan spesiaali on se, että mä pääsisin tekemään niitä toimistolle sellaisen videon, kun millaista on oikeasti toimistopoikien arki. Mutta ei ole tullut vastausta. Jos te nyt näette tai kuuntelette tätä podcastia, niin perskuta vastatkaa. Joo, mä aloitan siis TikTokissa. Koska edes sähköposteihin vastaa. Mutta ellei Vesimaailman louhi vastaa. Ja joo, Vesimaailman louhivideostakin myös sen verran, että 2030 tulee vasta YouTubeen. Mä en viitteenä ottaa yhtäkään riskiä. Muuten mun kanava suoraan menee tänne roskakoriin. Ja sitten taas alusta. Mut joo. Se tulee näkyä tällä kanavalla tasan 5 vuoden päästä jossain syyskuun 27. päivä. Mut joo. Ja nyt tuli joku, mikä onkaan. Näpsätti. Jontulta tulee äänipuhelu. Pikku hetki. Mistä lakaa? Ei, come on nyt. Come on. Onpa paska nettiyhteys. Mä joudun soittaa sille uudelleen. Se soittaa se. Mut joo, mä editän tän klipin pois tästä sitten. On niin paska internetyhteys. Ja sit Jonttu soittaa. Ei saa. Mitä perää? Ei edes lopeta. No, okei. No me ihan niinku pitää ottaa WhatsAppissa, kun tää Snappi ei oo. Snappi on niin paska. Mut joo. Varmaan tästäkin kohta taas kamera sammuu. Onkohan sammunut vielä? Ei oo vielä sammunut. Tässä on vaan jonkun varttiakaan nyt nopeasti kuvata jotain paskaa. Ja siis vielä pitäis Spotifyhin päästä tämmönen sama juttu, että joo. Mä nyt yritän soittaa kyllä Jontulle kerran, kun on jotain.
Joo, mä editoin tämän klipin pois Spotifysta, tai siis tää ei tuu Spotify, tää sama klippi, ja mä editoin tämän pois YouTubesta, että ei ootte enää. Että joo, terve vaan teille. Moro moro, mitäs asiaa? Eli joo, tästä on kyllä. Mä nyt kattelen näitä mitä vanhoja juttuja mun vanhasta kanavasta. Ja joo, missä tää oli semmonen sopiva vanha kanavasta joku sopiva klippi. En, ainakin tässä on tämmönen, mikä on mun vielä tää video, missä mä ei mulla oo kokonaan tää video, missä mä ostin papaille älypuhelin. Mikä tääkin on? Kato, viimeinen klippi myös, mikä vanhasta, mikä ala-asteen luokasta. Myös. Ja sitten täällä on näitä juttuja. Mikäs tää on? Olen saanut lahjajäsenyyden. Joo, vanha juttu toikin. Ja sitten, muuta on missään mun vanhasta kanavasta mitään. Hyvä vaan, ettei nyt vasta mun piti laittaa näitä hotteja sitten. Niin poispäin. Ja sillä lailla. Roodokselta löytyi klippejä ja sitten Aire Baltic. Siinä on yksi kuva Aire Balticista, jos näkyy ees. Ja sitten, onko tää akuvat kuvia sieltä? 16, mikäs tää oli? Niin, joo, tää oli sun me lähettiin sinne Roodokselle. Ei saakeli, tää on vetänyt 2 pyörää tuolla jäällä. Pitäisikö tai suoraan Iltalehdellekin? Ajeli vaarallisesti pyörillä. Jäi. Ei oo mitään paskaa. Ei kun siis koska mä olin siellä Roodoksella. Ei voi jumala. Mehän siis tultiin Roodokselta 16. kesäkuuta. Joo, tultiin Roodokselta 16. kesäkuuta. Ja oltiin siis Tampereen lentokentällä 17. Ja koska me lähdettiinkään sinne Roodokselle? En mä tässä on jännittää. Mutta missä? Täällä on ainakin näitä mun vanhoja, miten ne onkaan nyt. On ainakin nää, hetkinen, 10. Ainakin 9. kesäkuuta, jos nyt oikein muistan. Tässä on vielä tää, mikä on 10. joo, 10. päivä lähettiin sinne. Nyt kun on mikä päivä? 9. päivä, joo, 9. päivä lähtien sinne, joo. Mä nyt vaan sanon vähän kaikkea, kun mä en nyt löydä mitä vanhaa juttuja, mutta jos mä nyt oikein muistan, niin vanhassa kanavassa oli toi ekana tommonen video kun mikä joku leipomisvideo, paskakokki nimeltään. Ja mä nyt täältä löytyisin sen jostain, niin olisi parempi vähän luetella näitä. Sanottaako suoraan näin, että vanhoja videoita ratsastuksesta. Siitähän mä saan aina näin 30 tilaa enemmän tyttöjä. Mistä kuulosti niin oudolta? Kyllä, missä nämä on nämä jutut täällä. Jossain tässä pitäisi olla. Joo. Ja sitten myös tuolla, mikä toi onkaan nyt, toi. Ei, toi. Toi, mikä toi sahkeli, mikähän sahkeli nyt toi on. Toi.
Missä nyt se oli? Jossain tässä. Eikö niin? Toi Photoshoppi. Kyllä mä oon tuommoita kuviakin myös. Tässä on yksi Ankka, jota on tehnyt kuviksi, kun siis sorsa piti sanoa. Tässä on, koska tämä on nyt? 23. helmikuuta. Melkein vuosi sitten, eikö mitä? Mitä? Melkein vuosi sitten oikeesti. Katsotaan mitä Seve on vastannut tarinaa. Eipähän mitään. Eipähän mitään. Täällä on jotain. Ja tästä on 8 katselukertaa. Jää. Mä oon varmaan mukaan tois, mikä Snapchatti nyt. Nää varttikin kuvausaikaa voi perhana. Pitää mennä syömään. Mä nyt syön tosta nopeasti, kun teen välipalakeksi. Ei saa, että tää on kylmää. Pitää äkkiä vähän istua. Alkaa tuttua perse. Tässä mä näen niin helposti pari tuntia myös täällä niin podcast-kuvailussakin. On mummola tuossa lähellä, niin pääsee syömään. Ja niinpä tietysti, mä oon eskutin. Että sillä lailla. Missä tässä on näitä vanhoja klippejä nyt? Ja jos en tätä etsiä. Nää vanhoja podcast-klippejäkin myös löytyy. Ja hirveitä kuvia. Aiemmaltakin löytyy jotakin juttuja tästä, joo. On mun, viimeisimmät podcastit on ollut ihan hirveitä. Ihan hirveitä oikeesti. Ei ollut äänimuodosta jollain. Sinä Lailella tervetuloa katsomaan Maukan podcastia! Oikeesti jollain tollut siellä äänellä. Aaramsamsää. Priiveitä hain minä vaan 16. joulukuuta. Ja silloin kun mä hain noita, niin ei kukaan edes ihmetä. Saakeli, missäs nyt mä oon? Missäs nyt on klipit on täällä? Mä oon niitä kyllä vielä poistanutkaan. Saakeli. No se on aina etsiä niin päivät pitkät ja 10 sänä kuvausaikaa voi niin jumakekka. Pitää sitten tulla takas vielä. Saakeli, en mä nyt kyllä löydä mistään. Mulla on täällä näitä vähän vanhoja video-otsikkoja täällä, mitä mulla oli. Tai pitänyt laittaa se suositu. Koulun ruokalistaakin löytyy. Vanha liikuntaviesti ala-asteella eli kutosella vielä. Ja Iimusta saa kuvaa, kun palaan Fortnitea. Ajusuolakin löytyy. Ei saa, missä nyt on. Tämmönen olisi koko podcastin kuvausaika, kun joutuu etsiä jotain paskoja tiedostoja.
Ja yksitellenkin vielä joutuu selailemaan. Et ei kyllä hyvä. Mikäs tää on? Että sillä on. Ketään. Ei saa. Saanko mä en löydä mistään näitä klippejä nyt. Mä oon jopa nopea löydä ne klipit. Osuuko helppoa laittaa vaatteita päälle, koska sitä klippi on otettu. Ei sitä hittoa. Vuosi sitten melkein 21. helmikuuta. Ei ihan näin vielä vuosi sitten, mutta kumminkin. Jos sen sanon nyt tässä suoraan, että jos Inu tulee tänne sisälle, mä en editoi sitä klippiä pois. Ei saakeli. Toimistopoikien vanha logokin löytyi. Siistiä. Todella siistiä. Kato, Francis Scott Key-Bridge-romahduksessakin löytyi. Vielä muistin nimenkin sen mistä. Ja sitten on kuntosalivideoita, ulkosalivideoita, ei saakeli. Niin on aivan materiaalia oikein. Ei voi nyt oikeasti löydä mistään, älkää sanoko. Please. Please. Ei saatani. Eikö tämä nyt oo missään? Mun pitää mennä pukeja just. Älä jaksa. En edes oo vieläkään löydä mistään näin. Vanha videoklippejä. Nopea nyt jos. Motorola-klippejä vaan löytyy. En mä oo kyllä sitä poistanut, mä tiedän. Tossa on tää Game-mauke-kanava vielä 2 tilaa tullut. Kato, 5 tilaa tullut lisää. Koska tää on otettu? 8. kesäkuuta. Puoli vuotta mennyt 150 tilaa. Vedettäisikö 100 tilaa ja 8. kesäkuuta? Eli 102. Sitten tulee myös 102 live-striimi. Tässä jossain pitäisi olla. Jossain tässä pitäisi olla. Mä tiedän, että nyt jossain tässä pitäisi olla. Jossain tässä pitäisi olla. Tässä vihdoin löysin. No vai perhana onko tää? Kun en löytänytkään. Olikin ne vanha paska. Ei kun niin, se on gamer-mauke. No niinpä tietenkin. Jos on täällä alempana, sitten pakko olla. Jos on tuossa toi, niin täällä pitäisi olla. Joo, mun pitää mennä kohta oikeasti pukea. Tässä ei tuu mitään oikeasti näistä podcastin kuvauksista. Näistä ei ikinä tuu mitään. Kun vaan ensi kerralla menisi paremmin edes. Kato, videoklippejä en oo vieläkään editoinut. 26. kesäkuuta. Ollaan just tässä vasta. Toinen videoklippi, jota en oo vieläkään editoinut ja julkaissut.
Vähän niitä jotain 3. ASMR. Mutta joo, mun pitää sanoa, että tuo kone palaa ja sitten päätin ruokailun jälkeen. Vaikka ihan putken aikaa jutut niin. Mä lähden tänne vielä kamppeesta, kun äiti tulee hakemaan mut tätä ratsastuksensa jälkeen. Tää on niin paljon kamppeitakin. Se juman kekka. Me palaillaan minun ruokatunnin jälkeen niin sanotusti. Saan aika nopeasti ruoan. Ja sitten niin poispäin, että palaillaan asioihin jossain kohti. Mä vielä katselen, jos olisi. Mä nyt kerron semmoinen salaisuuden teille, että jos jotkut on nähnyt koululla, Väiseläisen koululla, tämmöitä Squid Game-lappuja, niin kerran oli kuvissa tätä Squid Game-aihe, niin tietenkin tehtiin Friendikkaa vähän Squid Game-lappuja perseen. Ympäri koulua piirteltiin niitä kaikkiin paikkoihin. Mä sain yhden kaupan viereen sitten vähän kaikkea jääkaukkaalaisten viereihin ja näihin lisäksi äkkiä saatiin ulkoisia. No niin, saatiin hyvä. Ja nyt kaikille, että kuuntelijoille, että on niin. Itsekin. Vaikka niistä on sen kun niitä on manta ja tästä on katsomassa sitä. Mä jos Pohjoisjärven kuvauspäivä on ihan sama. Me palataan kohta mun ruokailun jälkeen. Ja se lupaa kyllä ulkohuussa saakutin. Joten paljon asioihin ja yritetään, että videoklippiä vaikka sä tunnin ajan sitten vielä Spotifyhinkin näitä juttuja. Joo. Se on moro. Ja myös sitten vielä se, että varmaan teen samalla liveä kuin kuvaan Spotifyhin sen podcastin. Joo. Me palaillaan asioihin kohta puoliin. Mä käyn nyt syömässä. Moro. Ruokatauko ohi, se tunti meni. Oli jo puoli tuntia sitten täällä, mutta jotkut alkaa lataamaan tämän saatiin kameran nimittäin. Kamera on vähän ikävä juttu ja saatiin tehdä jotain nopea tuohon tehdä vähän mitä pitää katsoa. Ja pitää hallintaa. Tässä Quick Driver Update. Sitten lopetetaan tehtävä. Näin. Otan niin vähän jatkotakin sitten tätä podcastia. Mun piti etsiä se kuvatiedosto, mutta enpä vieläkään löytänyt sitä. Joten jatketaan etsiä sitä kuvatiedostoa. Perhana. Nois alkaa tää nyt. Jos tässä pitäisi olla. Se tässä lähistöllä pitäisi olla jossakin. Ihan tässä. Onko se täällä jossain kesässä? Ei ole kyllä ihan täällä ihan alhaalkaa. Näin Instagram. Kyllä ihan. Mutta joo, mä nopea
podcastiin tässä tähän mikä jutun, niin mä unohdin laittaa tänne podcast-jutun tähän näin. Tai joo, katsotaanpas nyt jos löytyisi jostain. Mestää. No jaa. Ihan just semmosen joku juttu. Vanha juttu. Haluat PS-kalleissa saa kulma. Mestääkin. Hetkinen. Kysyykö löytää tää sama laiva tai avaanko tääkin on uponnut. Tää on joskus kattonut. Kattelas on päästy. Marinetreffit.com. Ja joo. Sanomaan tähän parempaa paloa. Ja sit sammuu palo. Ja eipä oo näy missään. Mä olen varmaan upon. Ai missä täällä on nää vanhat jutut. Mennään näin. Eilen vielä näin se. Missä mä nyt vähän. Eikö täällä oikeesti? Voi ja saanut, eikö tossakin oikeesti taas vasta. Mennään kerran aikaa tällä. Näin joo. Onkohan mulla se Onnet Driveissa? Kyllä pitää katsoa sitten mitä Android. Peruuta. Perään. Ihan sama, mä en nyt löydä sitä saakeli täältä varmaan mistään. Tää on oikein niin surkeesti taas. Siihen johonkin kiinni se. Pystyis edes vetää tän tunnin tässä. Tää loppuu eli vielä joku puoli tuntia tässä jo tulee. On sitä ärsyttävää ihan saakelisti. Tää on vähän niin kylmä, että pitää mennä ulkohostakin jokin. Ihan sama siellä nyt. Katsotaan jos nyt löytyis täältä jostain. Ei varmaankaan tuolla löytyy. Mikä tää? 8.4.2024 uskalla lähtis. No vau. Ei silloin vielä. Laki mitä? On 7:llakaan. Sillä. Saakelit kuittaa ne. Haittaako tämä toista? Eipäs taida olla sitten, niin eipäs taida olla. No oli pois. Ei näin. Miksi mä olisin sen pois? Valtaravista ei ole vieläkään saanut julkaistua. Sen takia kun Jyri on postannut senkin, joo. Kymmenen H-kurkalla epäonnistuu. Perään, eikö tää oikein? Niin mä en nyt löydä sitä niin. Mennään suoraan vaikka siihen kunnon aiheeseen, eli siis sodasta ja paluu ja niin poispäin. Ja sitten käsitellään, no, se on vähän liian tylsä mutta sen vaan, että mä muistan sen, kun mä olin noin, olikohan nyt 75 vai 74 tilaajaa mun vanhaa kanavalla, niin silloin, niin silloin kun mä julkaisin sen yhden ratsastusvideon,
mun kanavalle pienen ratsastusvideopätkän. Tilaus nousi 30 yhdessä yössä. Eli mulla oli silloin joku 100, muistaakseni. Vai 105. En mä muista. Mutta ainakin 25 tai 6 nousi. Niin, mulla oli 100 tilaa ja varmaan olikohan jotain 103 jopa. Siitä seuraavana päivänä Google ilmoitti multa, että mulla ei tarvitse olla sitä ilmoitusta enää, mutta ei tämä muuta olla, että onko mä poistunut senkin. Saakin nää vitsiin pitäisi kirjoittaa näitä, jos sais nää saakin pojesta. En taas pojistele näitä saakin. Nakuttaja on livessä. Ja mua ei kiinnosta nää. Mun pitää uudelleen kirjoittu vitsiä. Mä en muista niitä mun tunnut. Ei. Opettakaa, että vitsin nakuttaa. Mulle. Nakuttakaa niille muille. Ja mutta mä nyt kasaan, jos tätä Gmailista löytyisi jotain mun vanhan kanavan ilmoitus vielä, että mikä on mun vanha Google-tili. Tässä on ainakin mun vanha Google-tili. Joo, täällähän löytyy. Missä tässä onkaan? Mäkin näitä saa. Mäkin löysin tänne Valtera-videoon liittyvä juttu. Mä laitoin tälle jutun. Tässä on aika paljon näitä juttuja. Mä tein tän ihan muiden takia. Ja niinku teitä varten. Nää juuri poistaa. Eli näin. Hei Matias, mä nyt upea. Että vaikka kyllä aika moni tietää mun sukunimen, niin silti. Tiimimme on tarkastanut sisältösi valitettavasti todennut sen rikkovan käytäntöjämme, lasten turvallisuutta koskevaa käytäntöämme. Seuraava sisältö poistettiin YouTubesta video. Työkoneiden kiinnostysharjoittelua. Aika. Löydätte esimerkin videon kohdasta 0,43. Tämä on vain yksi esimerkki ja muitakin voi löytyä. Tämä voi olla turhauttavaa, mutta meidän vastuullamme on varmistaa, että YouTube on turvallinen paikka kaikille. Teidän takia YouTube ei ole turvallinen paikka kellekään, kun jotkut voi kuolla, kun ei hyödy video. Täällä on tää sama, mutta sitten mä oon laittanut vaan siihen, niin mikä videon nimeksi työkoneiden kiinnostustraktori. Huoma, älä tee tätä ilman aikuista. Itse oon harjoitellut jo pitkään. Ja silti sain siitäkin jutut. Ei saa, niin meni. Mä vedin tän niin kuin myös sitä, mikä 3 kertaa tämän valituksen. Olen yrittänyt julkaista 3 kertaa, että tämän Pantera-videon takia mun kanava myös siellä poistuu. Miten tämä vaikuttaa sisältöön? Siis sisältöä ei palauta YouTubeen. Jos teit valituksen huomatuksi, niin ei anneta jatkossa uutta huomatusta. Jos teit varoitus pysyy kanavalla. Ja sitten vielä tää viimeinen juttu tässä vanhassa jutussa. Ajetaan lelutraktori, vaikka se oli oikea traktori. Mutta joo. Ja mä sitten voisin käsitellä aihetta, että niin eihän tällä edes ole näitä itse mun juttuja, vaan nää pois. Se on tämän verran aikaa ja tämän verran aikaa. Joo. Kesää mä käsittäkin aihetta. Mauken uran alku. Tästä tulee ihan virallinen videokin Mauke Films-kanavalle. Jos jotkut ei tiedä sitä kanavaa, niin tein sen kanavan silloin, kun mulla oli tää kanava 2 viikon jäädytyksellä. Vesimaailman louhivideon toimesta. Eli siis, niin. Mä siis aloitin, olikohan 2019 samoihin aikoihin. Ei, mä aloitin 2019 ratsastuksen joo. Väsynyydessä, muistaakseni. Ja sitten koronan jälkeen, olikohan myös 2019 ennen kuin aloitin, en mä tiedä.
Sitten on niin pitkä aika, mutta koronan jälkeen mä muistan vielä sen, kun oltiin tuolla Egyptissä. Eli Egyptissä olikohan nyt Helsinki-Vantaan lentokentällä. No siellähän peränä heti kuulutukset soi, että evakuoikaa lentokentältä lähtikää mahdollisimman pian lentokentältä koronavaroitus. Silloin kukaan ei vielä tajunnut, mikä on COVID-19. Mutta joo, ja mä oon jo lusinut yhden koronan elämässäni. Se jopa varmaan 2, en mä tiedä. Mutta se oli kyllä ihan perseestä. Silloin nukuin viimeksi päiväunet, kun lusin koronaa. Että joo. Öö, silloin myös siitä olikohan nyt 3 vuotta 2023. Joo, silloin taisi suurin piirtein olla, niin tai kevätjuhlan jälkeen, sen verran oli sitä ennen koronaa. Ja sitten se oli kevätjuhlat 2023, niin silloin toi, joo, kuva vielä, mitä toi. Niin silloinhan se oli ollut jo korona, niin sen jälkeenhän mä sitten mulle tuli se korona. Ja se oli ihan perse. Ja sitten näin poispäin, että 3 vuotta ei olla ilman tartuntaa. Meinakin 4 vuotta, mutta joo. Ja sitten oliko se 2024 keväällä mulle tuli vasta se korona. Ei voi kyllä olla. Joo, jos sen kesän jälkeen tuli 2023. Muistaakseni nyt, jos en ole väärässä. Niin siitäkin sitten sen verran, että jotain näin. Mutta sitten mä otin TikTokissa, olikohan 2000, lähetin, on nyt 13, joten paski. Niin mä otin niinku 2020, just korona-aikaa TikTokissa tekee näitä videoita. Mä muistan vieläkin varsin hyvin ensimmäisen TikTok-videoni. Eli siis tossa se oli mikä niin sanotusti Suomi-akkontti. Eli siis Maakaprokko myös. Mulla oli vaan siinä lempinimenä Suomi. Ja silloin se oli mun veljen vanha käyttäjä. Ja Inu antoi mulle sitten teki itse uuden. Ja sitä ei nyt, tai se on kyllä jossain YouTubessa, ei YouTubessa kun siis TikTokissa. Mutta sitä ei vaan näy siellä nyt, kun sekin kanava on poistettu. Niin varmaan alaikäisyyden takia. Ja just ennen kuin tätä 13 oliko mitä 2 päivää ennen kuin tätä 13. Mitä oliko se jossain? Joo, ei. Se oli ennen kuin mä täytin 13. Oliko kesällä, kun se poistui. Mä yritin saada se takas. Jos olisi näyttänyt vähän aikaisemmalta, niin olisi voinut saada sen kanavalle takaisin. Mutta siellä mun ensimmäinen video oli, että muista vieläkin ulkoa se 5 likeä, niin menen tonne puumaan. Pikkumettästä otettu pikku videopätkä, joten siis mä sain sen 5 likeä. Ja mä menin sinne puumaan. Joo. Mut sit mennään suoraan siihen, että minkä kautta mä sitten päädyin sinne tänne YouTuben puolelle tekemään näitä videoita. Tässä on sama juttu, että mä tein jonkun, että pikku saan 1000 seuraajaa. Ei. Olikohan, joo, joku 100. Joo, se taisi olla, että pikku saan 100 seuraajaa tänne TikTokiin, niin tein face-regaaliin. Joo, mä tein sen. Ja ilman lupaa. Mä kysyin vielä heiltä sitä. Se sanoi, että ei sua takannella. Mutta mä tein sen ihan pakosta. Ja sitten tajus, että miksi mä oon vielä täällä TikTokissa, voisi siirtyä tuonne YouTuben puolelle. Muistan vieläkin se tuossa eilen, kun oli ratsitunti, eli perjantaina. Mutta ei, vaikka nyt siellä tulevaisuudessa, missä te kuuntelette, on maanantai. Niin silloinhan mä mietin pitkään näitä, että miten Mauka Pro 31 nimi sai alkuunsa. Se oli niin, että
kun mun veli oli keksinyt mulle Snapchatin nimen, niin kuin tämmöinen etunimiä nähdä. Niin ja siinä oli Matias alaviiva. No nyt spoilaa sukunimeä, vaikka jotkut tietää sitten perässä 31. No sit mä pitkään mietin sitä Julben nimeä. Sitten sanoinkin siitä äitillä isille, että hitto se voisi olla joku, että Maukea sitten jotain niin kuin olisi jotain pro-etäisyystä. Ja sitten äiti kysyi, että miksi et vaan tee semmoista kuin Mauke Pro 31. No perskota. Siinä oli varsin hyvä idea, niin suoraan se YouTube ja sitten vaan tekee videoita. Ja se ei lähtenyt niin hyvin kuin luuli. Tai ainakin pari kanavaa jo poistunut. Sitten onko tämä 3. vai 4. kanava. Eli mähän niin olin, sanotaan semmoinen 2 vuotta, kun mä olin TikTokissa. Tai puolitoista vuotta. Siirryin, sitten olikohan jossain 2022 vaikka varmaan tähän kieppeelle, tähän YouTuben puolelle. Et sellainen. Sitten mä vaan rupesin tekemään näitä. Eikä mä vähän kuvasin näitä pelivideoita Bandicam-sovelluksella. Myös editoin Bandicam-sovelluksella. Se oli oikeasti ihan paska sovellus. Ja sitten rupesin katselemaan näitä vähän muita, niin sitten yksi kerta latasin just tähän samalle kyseiselle koneelle. Mä en voi tätä kunnolla kääntää. Eihän kunnolla pysty kääntämään just tuohon koneelle, mikä tossa olisi jotenkin näkyvillä, niin osasin siihen kerran kaikki nämä, kun mä katsoin silloin sen, mikä olikohan Yökylässä tikstuu video Nikola Sandulta. Ja sitten siitä sai alkuunsa nämä mun editointisovellukset. Niin mä sitten katsoin sen, kun mä katsoin sitä videota, tästä on housuvuorosta. Katsoin sitä videota, kun Nikola kyseli tikstillä, vai olikohan sanottu, että mitäs editointisovelluksia käytetään. Kappaidetko, kun mä latasin heti sitten kaikki myös itselle. Ja nyt niillä ei ole tossa kaikki, onkaan tossa edes mikään. Taitaa olla joku Adobe Premium. Onhan sitäkään enää tässä. Ei tässä ole. On tässä Adobe Premium 2020. Eli mä muistan sen. Niin. Muita ei ole siinä, kun ne poistuu. Ne poistuu. Automaattisesti poistuu. En tiedä mitä. Voisin mä jonkun Photoshopin. Mut joo, sitten. Mä taisin rupea käyttää Droidcamia ennen. Mä niin rupesin kuvaan Droidcamilla, joka ei ole niin luotettava sovellus kuin luulet. Sekin voi olla joku kinostevirus vai joku ihan sama. Sitten sillä kuvasin näitä pelivideoita, mutta sitten loppujen lopulta siirryin editointiohjelmistoon ja myös kuvausohjelmisto vaihtui kunnolliseksi, eli siis OBCam, mikä OB Studio, jonka tässä on sen nimi varmaan jossain. Ja OBS Studio. Ja sitten sen kautta sitten katselin näitä kaikki videoita, mitä YouTubessa on, niin sitten näin videoissa näin DaVinci Resolve oli, että ei, tämä toikin juttu. Yksi taas joku paska editointisovellus. Sitten mä asentin sen. Mä en tajunnut perhana paskaakaan niistä paskoista. Niin kun siinä oli kaikkea päin honkia, mulla mitä tässä pitää tehdä. Kun mä varsin paska engussakin vielä, niin eli sanotaan, että korkeinta ice cream. Niin, mä en melkein silloin osannut ollenkaan käyttää sitä. Mut joo, sitten mä kattelin YouTubesta tutoriaalia senkin sovelluksen käyttöä sitten. Mä katsoin sitä niin kuin vaan DaVinci Resolvea. Onkohan nyt DaVinci Resolve 19.5 varmaankin. Ja sitten siitä. Siinä melkein mun ura onkin. Ja pari kertaa myös koulussa on kysynyt paljon mun palkkaa, miten sen pystyy muuten laskemaan. Pitää katsoa nyt TikTokista erikseen tutoriaalia. Asia, mikä tulee tähän vastaan, kun kirjoittaa, mun piti kirjoittaa TikTokiin running backin palkka, running back äänenpommi. Varmaan musta sama. Se oli, mä nyt kerron tässä podcastissa myös suoraan se, että sen livestä
mun tarkoitus oli, mun ei tähän laittaa niinku sanoa sitä koko saaklin N-sanaa. Mun piti editoida se pois siitä. Mutta sitten kun aika kului siinä ja sitten mä en muistanut enää sen kuvauksen jälkeen, sehän on live ollut. No perhana, eihän live pysty editoimaan. Se menee suoraan sinne YouTubeen, niin se menee suoraan sinne YouTubeen. Mä olisin voinut laittaa kyllä mun kännykästä asetuksen, että se ei jää sen näkyville. Mutta tietenkin mä laitin sen näkyville. Että se jää näkyville. Ja sitten tietenkin siellä tulee vastaan, kun tämä sitten. Se tulee tietenkin vastaan sitten se, että mä en muista sitten, se oli koulussa, kun joku tuli, miksi se on videolla sääntöpommia, näin poispäin. Mut sitten mä tajusin sen, että mitä mä oon mennyt tekemään. Joten sori siitä, mulla ei ollut tarkoitus loukata ketään siitä N-sanasta. Mä nyt teen tästä rangaistuspyörän, mitä mä teen, kun oon sanonut sellaista. Pinteli. Sitten ei mulla tarvitse kyllä mitään ole. Lopeta kupausa. Se on kyllä tää rangaistus, mitä on ollut ennen. Mikä täällä on? Tää on tämmönen vanha. Kato, rangaistus. Tää aktiivisemmin sisältö. No, tähän on kappa. Sattui hyvin. En mähän pysty tekemään aktiivisemmin. Mä tuun vähän panosta enemmän videoiden koko koulu. Täällä olisi ollut tällaisia juttuja, kun mene avantoon. Teet videon Play Store kartta-arvonnan. Menetet anteeksi. Mitä hitto, mä en osaa kirjoittaa tässä. Oon osannut kirjoittaa Anelet anteeksi antia. Rasistista sanaa kohtaa. Paraa aika kaljun leikkuu se. Juo vessanpöytön vettä. Tee heti video tämän anteeksi pyydön videon jälkeen. Tässäkin myös hyvä juttu. Mä oon tehnyt tästä videonkin. Mä julkaisin sitä. Se poistui YouTubesta. Poistui YouTubesta. Kukaan ei ollut ehtinyt näkeä sitä. Mä laitoin jokaisen niin piiltetulle. Että mä pystyn ottaa sen oikeaan aikaan sinne, mihin mä halusin. Se poistui sieltä. Mä en vittin ottaa enempää sen kanssa riskejä, että ei koko kanava poistu. Ja tässähän nää olikin. Vai sellainen. Eli joo, mä teen aktiivisemmin sisältöä sitten. Sitten katsotaan. Mitä mun pitikö katsoa? Saakeli. Eiku niin. Pallo. Ka. No, onko se YouTube? Se ei varmaan TikTok. Mä en tiedä. Hei, että sillä lailla. Mä oon kohta kuvan varmaan jo tunnin, mutta ihan sama vaikka menee yliohjalla tämäkin juttu. Mua ei se ollenkaan haittaa. Tätä on muutenkin niin kuin kiva pitkästä aikaa kuvata podcastia, vaikka ei kukaan tätä väliin kuuntele, niin ihan sama. Katsotaan täältä. Mitkä on mun 2 viimeisintä? Mitä? Mä oon kyllä tälle tätä kommentoida. Saakeli. Ai niin, nää on suoraan pitänyt. Mun 3 viimeistä hakutulosta on, tai siis 3 ekaa viimeistä hakutulosta on Toimistopojat, Ronin Back Podcast, Toimistoelämää, Prank Faras, Toimistopojat. Mä nyt katsotaan, jos mä löytäisin se.
Miten se nyt, olikohan se jotenkin, en mä tiedä. Ja se nyt laskettiin. Katselukertaa plus tilaaja hienottuna mitä tilaajakalla. Miten se meni? Mulla on ainakin katselukertoja paljon, en mä tiedä. Yksityinen. Ei se yksityisellä kävellä. Ei sitä. Fantta uutuus Suomen maisteluvideo. Takaaksi leikkaamatta on versio, mut joo. Katsotaan nyt. Täällä nyt, en mä nyt osaa laskea. Mut joo, ihan sama. Tästä vielä pitää tehdä. No te voitte vaikka ehdotella lisää näitä podcast-aiheita tuolla kommenttikentässä. Ja näin poispäin täällä. Että joo. Katsotaan vielä, että onko mitään uutta podcast-aihetta. No, tässä nyt että uutisaihe Ilta-Sanomat 3 päivää. Viranomainen varoittaa älä päivitä. Mitä? Älä päivitä välittömästi. Tällä hetkellä huijauksessa liikkuu muun muassa Suomi.fin ja S-Pankin nimissä. Joo, mä menen päivittää S-Pankin. Ei mulla edes ole sitä. Onneksi. S-Pankki. Mä kirjoitan. Avaa. On S-Pankki. En oo päivittää. Onneksi mä en oo kirjoitanut sinne. Tekstiviestissä kerrotaan, että olet saanut poliisilta infot Suomi.fi viesteihin. Suomi.fin nimissä saapuneessa sähköpostiviestissä käyttäjä pyydetään päivittämään oma Suomi.fi-tiliään sähköpostiviestissä olevan linkin kautta. Suomi.fitä hyödyntäviä huijausviestejä liikkuu muun muassa patentti- ja rekisterihallituksen PRH, oikeusministeriön Omakannan ja Mä en osaa edes lukea suomen kieltä. Tekeskuksen käteen. En mä edes osaa lukea. Tekeskuksen nimissä. Viesteissä on usein linkki, joka johtaa väärennetylle suomi.fi tunnistusta jäljittyä siviille ja näin poispäin. Joo, turva kiinni. Sama asia, jos mä menen vaikka tänne TikTok. Anna tänne. Mä oon oikeesti tänä TikTokin ekas videossa. Kattokaa mitä mennään ekana videona. Mä olin täällä ihan suoraan täällä. Heitä vaikka mun tilille linki johonkin huijausmestaan vaikka kello.mauke.com. Jos pyydetään kirjaa 5 € tykkäyksiä. Jotain. Tässä koulussa kuulette kohta. Ärsyttävää ja epäkäytännöllistä, että tämä aika uusi Maarian koulussa todennäköisesti remontoi. Etenkin opettajia on häirinyt se, että joidenkin luokkien läpi tulee jatkuvasti paljon porukkaa, kun niiden kautta on pakko mennä päästäkseen muihin luokkiin, koska niitä käytäviä ei ole. Kyllähän siinä nyt varmaan ajatus katkee, jos porukkaa koko ajan vieressä. Hankkikaa koulusta. Mut joo. Mä pikkuhiljaa lopettelen tätä podcast-jatkoa tähän. Mitäs tässä vielä on? Pitää vielä tuohon Spotify äänittää nopeasti tunnin pituinen jakso, että joo.
ensi podcast tulee varmaan 2 viikon päästä. Viikon päästä mulla ei ole niin paljon aikaa. Ei kun perhana mä pysty 2 viikon päästä tekemään mitään. 2 viikon päästä alkaa noin hiihtolomat, että silloin mä oon taas Jyväskylämaisemmilla. Ja sitten tossa viikon päästä ei muutenkaan jaksaisi tehdä mitään tällaista, että en tiedä meneekö se sitten 3 viikon päähän. Ei ainakaan mene vielä 52 tilan live-striimiin. Onko? Jos mitään tämmönen juttu. Joko on maanantai, siis se tulevaisuudessa on maanantai ja täällä lauantaissa on lauantai. Eli mikäs päivä nyt onkaan, 8. päivä lauantai. Mikäs 14. päivä? Ystävänpäivä, jaha. Jos perjantaihin 14. mennessä, eli ystävänpäivään mennessä, tähän kanavalle tulee, sanottaisiko vaikka 75 tilaajaa. Niin. Sitä mukaan myös noin 50 H live-striimi nousee, eli ei enää 52, ei ole enää 50, vaan 52 tuntia. Pitää katsoa tarkkaan. Joo, ei enää ole 50 tuntia, vaan 52 tuntia. Ja sitten niin jos jos nyt saa 14 päivän mennessä 75 tilaajaa, niin lupaan arvonnan ystävänpäivän kunniaksi teille tyypeille sinne toiselle puolelle. 20 € hoplop-kardi sinulle ihan sinun ystävällesi, jos on 75 tilaajaa muuten tuleva video jostain. Aiheesta en mä vielä tiedä mistä. Palaan asioihin, uravideoita ja näin poispäin videoiden parissa. Ei niin podcast paluu on tässä nyt taas ja en tiedä tuleeko sama juttu kuin ennen, että lähteekö taas jossain kohtaa ei niin podcast niinku uudestaan niinku tauon näin niinku poispäin, että katoako uudelleen tää podcast täältä vai ei. Toivottavasti ei. Mutta kun mähän on yksin, on ihan sama. Mä nyt kerron tässä vielä pari minuuttia. Kun mä siis teen yksin näitä videoita, eli on yksinäisissä tuotteja. Niin. Mulla ei ole semmoista kunnon toimistoa, eli mä oon nyt mökillä. Ja tuossa on green screen ja niin. Mä silloin en jaksanut pyörittää niin paljon, kun mä joudun editoimaan itse videot, tekee thumbnailit itse, tekee videot itse, podcastit, editoimaan podcastit ja näin poispäin, niin ei ollut vaan silloin niin paljon aikaa tehdä näitä. Mä joudun pakosti tekemään jatkossa podcasteja lauantaisin, viikonloppuna. Että joo, palaillaan sitten siinä, katsotaan nyt pari viikon päässä, niin nyt on 8. päivä, joten 2 viikkoa, 22. päivää. No hetkinen, mutta 22. päivää, niin mehän lähdetään sunnuntaina ja 23. päivä Jyväskylään, että 22. päivä vielä tulee video tossa. Eli 2 viikon päästä tulee vielä podcast, semmoinen lyhyt podcast, jonka mä teen 22. päivää. En tiedä, pystyn mä tekemään. Semmoinen muutenkin aika editoilla se. Ja kun mulla on vielä GoPro, niin mä en voi ottaa niitä koneista kyllä mukaan. Että joo, palaillaan varmaan sittenkin. No, katsotaan nyt. Muuten tämmöllä jo ihan maaliskuun 1. päivälle, että varmaan maaliskuun 3. päivä tulee YouTubeen video. Ei niin podcast. Että joo, palaillaan silloin näiden juttujen parissa. Mä kiittää kuittaa, jos kiinnostaa lisäjaksoa, niin Spotifyssa on juuri nytten ollut jo aika pitkään tällainen kuin Monken ura. Ja näin, niistä mun YouTube-ura sai alkunsa ihan samoja asioita, mitä tässä keskusteltiin, mutta vähän enemmän niistä aiheista. Joten menkää nyt
kuuntelee niitä, jos teitä kiinnostaa se. Auka kiittää, se on moro. Ja mä sain tänä vuonna paskimman sarksen penkkareissa. Kiitos. Hellurei. Pitkästä aika tuommoinen lopetus. Ja jos jotkut ei kysele taas, koska tulee uutta videota, niin pari videota tulossa lähiaikoina. Ne jopa yllätysvideokin. Niin mä olen myös sanoa sen, että yllätysvideona on se, mikä tulee sunnuntaina 3 yöllä. Se on ajasta, jos joku luuli, että ei. Se on näistä semmonen surullinenkin video samalla. No mä nyt kerron tässä vielä lyhyesti. Spotify ei vaan meni niin pitkään podcastia, niin tänne YouTubeen nyt. Mä katson nyt, koska mä kuvasin, jos se nyt on. Vai jos se tässä on. Se on semmonen video kuin sanoi running back 25 000 kertaa. Ja samana päivänä Pate. Joo, jos joku ei tiedä, kuka on Pate, niin se on kissa. Niin. Sillä oli semmoinen, mikä olikohan epilepsia, mikä kohtaus. Se ei nähnyt kunnolla, niin piti semmoinen pienä editoida sitä videota, mutta ei huvittanut Paten takia. Pateella oli niin huono kunto ja se olisi se. Sitten äiti olisi mennyt sen perjantaina heti eläinlääkärin lopetukselle ja viimeiselle piikille, mutta Patin ono parani. Ja jos joku huuaa, niin älkää vielä tarvitse itkeä. Kyllä Patin vielä on elossa, vaikka nytkin se on ihan paskapäivä. Mutta siellä tulevaisuudessa maanantaina, niin en tiedä, onko siellä hyvä päivä vai huono päivä. Mutta varmaan on hyvä päivä, kun saan pääsi yksin kotona, kun muut on töistä ja koulussa. Että joo. Niin siinä, kun mä sanoin running back 25 000 kertaa, niin mä pääsin 14 000 kertaa. Mä kävin alhaa juotavaa ja panssin se video. Mä aloitin siis jatkoin sitä videoa. Joo. Sitten kun mä jatkoin sitä videoa, pääsin 21 000. Mä katoin, ei saakeli oikeesti. Ei tästä ole tullut klippiä. Tämä video on kokonaan korruptoitu. Mitä mä teen? Että joo, sellaista vaan. Että joo, korruptoitu. Ihan oikeesti korruptoitu. Joten sitäs vaan. Mut joo, sellaista vaan, että me palataan Spotifyn puolella, jos kiinnostaa, niin käykää kuuntelemassa, ja taitaa olla jo tuhansia jakso tullut, joten niin puolen tunnin pituisia jaksoja, tänne YouTube vähän enemmän tunnin pituisia jaksoja. Miten on semmonen kauhean podcast-kuuntelija? Niitä välillä kun näytyy toimistopojat plus Sallakin. Toimistopojat, vastatkaa mun viestiin. Yhteistyöpyyntö. Mut joo. Me palaillaan ensi videon parissa. Mä toivon, että Maukka 50 tilanne spesiaali tulisi mahdollisimman pian, mutta jos toimistopojat ei vastaa viikon aikana, niin sit vaan niitä henkilöitä, mulla on täydelliset henkilöt mielestä joo. Että joo. Se on podcastin lopetus tältä uraa tässä. Moro.